No niin, ja oikein hyvää iltaa. Kello on 8, ja tänään on meidän, minun ja teidän silmille viimeinen video, mikä tulee täältä minun nykyisestä asunnosta, nimittäin huomenna on muutto, ja tämä on siis viimeinen video, mikä täällä kuvataan, joten sinänsä omalla tavalla historiallinen hetki tämä näin, ja saadaankohan me tehtyä niin kuin tästä videota, koska mä en edes kattunut, että tuliko tänään mitään kontenttia, ja hyvin sukullistahan se on, jos tämä jää silleen, että eilinen video oli viimeinen, ja mä muuten sitten taisin, että mulla on omat musiikit täällä taustalla, eikä se tavallinen. Ottakaas, pitää vähän, ettei tuu sanomista keneltäkään. No niin, nyt meillä pitäisi olla ehkä meidän omat musiikit täällä. Joo, mä pitää katsoa editointivaiheessa, että valittaako jotain, mä en tiedä yhtään, miten noi nykyään menee noi copyright-säännöt, mutta ketään teitä katsojia nyt ei kiinnosta tämä näin. Siellä tosiaan maustetytöt soi, ja maustetytöt on ehdottomasti pekasta, mitä on tässä pelissä. Ja Objektiveissa meillä ei muuten ollut yhtään mitään. Tämä on muuten ihanan semmoinen sekava jakso, sopiva viimeiseksi jaksoksi. Ja meillä on tullut näköjään tänne Matteo Politano, eli tosiaan Napolin pelaaja, eli lempinimeltään Napolitano. Ja 84 kokonaisuus pelaajaksi on kyllä oikeastaan ihan hyvät näköiset statsit. 88 pace, 87 dribbling, 82 shooting, 82 passing. Elikkä, tällähän on vissiin mahdollisuus nousta 87 asti. Ja tupla 4 tähän skillitkin löytyy. Se on plussaa. Ja Politano näyttää kyllä taas olevan oikein biisti pelaaja tähän peliin. Ja mä veikkaisin kyllä, että Napolilla voisi jopa mennä hyvin tuolla. Siis mä en siis ole yhtään seurannut näitä, että miten nämä menee, koska oikeastaan niin kuin, no, ei vaan tullut katsottua, joten joo, en tiedä yhtään, että kuinka todennäköistä uppi on, mutta jos saa uppia, niin tulee kyllä olemaan todella biisti lappu. Pelkästään yksi uppi nostaa spacein 90, dribblingin sinne 90 paikkeille ja shooting ja passingin vielä vähän lisäksi. Ja in-game statsia, kun katsoo, niin taas on kyllä tämmönen hyvin tasainen pelaaja, eli ei niin kuin, ei ole missään yhdessä tietyssä asiassa mitenkään älyttömän hyvä, vaan niin kuin hyvin tasainen kaikessa. Agility balance nyt on tuossa 90, mutta muuten on niinku tuommoista 81-85 oikeastaan kaikki statsit. Ja en näe kyllä tässä niinku mitään huonoa oikeastaan, mutta ei kyllä oikeastaan mitään spesiaaliakaan niinku sinänsä. Mutta mä veikkaan kyllä, että tämä ei kovin kallis oo. Ja tämä on kyllä CG-askuadeihin todella kova. Ja 82 ja 83, eli todella hyvä value. Ja tosiaan siinä eilisessä Silva-videossa mä en huomannut, että se ensimmäinen skuadi vaatii yhden Road to the Knockout-pelaajan, eli se nostaa sen hintaa aika paljon. Ja näköjään täälläkin vaatii yhden Road to the Knockout-pelaajan, joten se vähän nostaa tämän SPCn hintaa ylös. Mä en ihan tiedä, missä hinnoissa ne kuinka paljon nostaa, mutta veikkaisin, että tämä SPC voi jopa nostaa niiden Road to the Knockout-pelaajien hintaa johonkin 40 kohon ehkä mahdollisesti. Ja muutenhan näillä ratingeilla, niin nehän ei tule kustantamaan yhtään mitään. Ja näköjään Totvinkin vaati tässä näin, mutta en usko, että kovin kalliiksi tulee kuitenkaan loppujen lopuksi. Ja sanoisin, että CGA-jengeihin todella kova lisä, tai todella kova ja todella kova, mutta siis kova lisä. Ja onko meillä mitään muuta täällä? Vähän näyttää siltä, että ei ole, ja tsekataan vielä toi live tosta. Joo, ei ole mitään muuta, mutta joo, voitaisiin käydä siis pikaisesti katsomassa tuolla Footbinin puolella. Jos mä tästä nopeasti saisin teille vaihdettua sen, mutta tämä kauheasti säätää koko ajan. Toivottavasti saisin tämän mun setupin vähän kannattavemmaksi tulevaisuudessa, kun mä muutan. Ja tässä näin Politano ja. Mitähän mä lähtisin tälle antamaan heti ensimmäisenä? Se on vähän siitäkin, että mille paikalle tätä peluuttaa. Ja mä en kyllä oikeastaan saa sanoa, että niin kuin yhtään, että mikä olisi tälle sopivin pelipaikka, koska laidalla moni ei välttämättä käytä laitapelaajaa. Mä oon ainakin sanonut semmoisen käsityksen, että tässä pelissä ei ihan älyttömästi niin kuin laitapelaaja ei välttämättä käytä, tai semmoisessa niin kuin stereotyyppisen laitaroolissa, että se ei ole semmoinen, niin kuin, mikä se nyt siis todella nopea ja sitten semmoinen, joka syöttelee palloa, vaan että niitä käytetään enemmän semmoisessa maalinteko niin kuin käytössä. Voitte kommentoida, jos olette toista mieltä, mutta siis en tiedä kyllä, finisheri tuli sinne takana mieleen, mutta missä se täällä on, se on tossa noin. Ja tämähän nostaisi dribblingin ja shootingin, joten tästä voisi tulla tällä ihan hyvä kämikin jopa, mutta ehkä kämin paikalle, jos tätä haluaisi peluttaa, niin maestro voisi olla kyllä todella kova. Nostaa dribblingin, nostaa shootingin, nostaa passingia, ja longshotit ja shotpower nousee 95, joten myöskin pystyy pidemmältä vetää. Ja
Kyllä itse asiassa tällä maistukalla menisin. Katsotaan, mitä mieltä Footbin on. Ja Footbin on sitä mieltä, että Hunter, eli haluatko niin väkipelata tätä piikissä? Ja no okei, nyt kun mä laitan tämän chemstylen tähän, niin kyllä mä näen sen syyn. 98 pace, 89 shooting, 88 dribbling ja siihen ihan toi OK passing vielä. Eli tää voisi olla kyllä ihan hyvä jopa niin kuin sitä kaikkeksi sinne. Ja joo, en niin kuin aluksi nähnyt tätä. Mutta joo, ei siis ei tää nyt niin kuin game changer SBC ole, mutta ihan hyvä siis. Value on ihan OK ja muutenkin ihan OK lappu siis tupla neljän tähän. Ja kaikki näin, niin kuin, jos on, jos menee seuraa jengiin, niin kannattaa, mutta ei ehkä kannata ihan kuitenkaan squadia lähteä kokonaan muuttamaan tämän takia. Mutta joo, kiitän hyvin paljon katsomisesta ja me nähdään sitten taas, kun olen muuttanut. Ja mä veikkaisin kyllä, että jos Suomen tulee kontenttia, niin se on saatu ehkä mahdollisesti jo siihen kohtaan asennettua sinne. Ja jos se sitä videoa näy, niin sitten ei näy. Mutta tosiaan, kiitän hyvin paljon. Tilata saa kanavan, tykätä saa, dislikettää saa, unsupata saa. Ihan kaikki on täysin vapaaehtoista. Ja mä oon ihmetellyt, että kukaan ei ole vieläkään syyttänyt mua kopioimisesta, siitä mä oon vienyt jallulta, että kaikki on täysin vapaaehtoista. Se on vaan mun mielestä, siis se on hyvä sanonta, mun mielestä se on hyvä lainaus. Ja jallu lopetti tubettamisen, joten se copyrightti siitä vähän niin kuin katosi. No joo, ja sama. Kiitos katsomisesta. Hei hei.